ensimmäisen kerran kun tää tuli sieltä takaa, niin siinä rupesi ihan leuat väpäjää, että laskeeko se irti vai ei, kun sä katsot mikä sieltä tulee sieltä niin ylhäältä. Okay. Mut hirveän nopeasti kehittyy. Lopuksi sillä ei taas mitään merkitystä. Sitten mä tein täällä jo vähän vaikeampia, eli kun mä aluksi tein sitä vaan, että kuljetaan sitä siinä. Tää on silleen, kun tää on uusi esine, tää on vähän iso, niin ne katsot, mikä nyt on tiettyyn rajaan asti aina ihan niinku tervettä järkeäkin. Että jos niinku joku tippuu päähän, että koira on niin itsevarma, että se vaan seisoo ja katsoo, kun se tulee päähän. Että onhan se tietysti mielessä niinku järkevääkin reagoida, jos joku iso rupeaa heilua, että hei, mihin mä menen tästä alta. Mutta että hirveän nopeasti tottu siihen. Sen jälkeen se oli tässä alhaalla, mä potkin sitä sen jaloille, että se tuli sieltä, joku rämisevä, se tottu siihenkin. Ja sitten taas seuraava kerran uudet kujeet. Jossain vaiheessa yritti ottaa kun se hylkäsi. No joo, se rupesi sitten niinku tän kanssa leikkiä. Mutta se on se idea. Että pikkuhiljaa tuoda, tää oli sille ensin vähän jännä, sit se ei ollut. Eli sit taas ei niin jänniä juttuja tuoda, että se on nyt viimeisen kuukauden pelännyt tätä. Että ei sellaisia, vaan sellaisia, mistä se pääsee yli. Ja se on aina niinku kehittämistä, kun se pääsee niistä yli. Jos ei se pääse yli, niin sittenhän se on muistuttelua, että sä pelkäät muuten hei tätäkin. Ja tätäkin sä pelkäät, jos ei se pääse yli niistä. Mutta sitten taas jos ei se yhtään pelkää, niin eihän se kehitä. Se on niinku ylläpito. Jos nyt puhutaan pelosta. Mutta siis sitä, että niinku sen pallon ja nyt tämän. Mun mielestä se puree, kumpaakin se haluaa ja se puree. Mutta tot on itse kivempi käsitellä. No siitä näin minä ajattelin, että tot on kivempi, siis munkin tälleen. Kyllä. Mutta koiran kannalta se on ihan sama. Se tykkää sit pallosta ja tosta. Ehkä sen koirankin on tosta helpompi ottaa kiinni. On se luista. Se pallo voi vähän karkaa ja semmoista. Kyllä sillä voisi tota käyttää. Mutta se itsetunnon niinku kohotusefekti tai osio tässä on just tämä. Eli nyt se tottu vähän tähän. Ehkä voisi seuraavalla kerralla sittenkin niin tehdä tällä vielä ja vähän potkia tätä. Se on nähty. Sitten otetaan taas uusi juttu. Seuraavaksi laitetaan toi pressu, laittaa sen pään päälle, että se on siellä pimeässä ja sitten vähän puristelisi ja katsoisi, miten se siihen reagoi. Me ollaan aika nopeasti traktorissa. Me ollaan aika nopeasti siihen traktorin kanssa. Joo, ei se koto ruohonleikkurin traktorinkaan, niin se tulee viereen ja yrittää pyöriä pyydystää. Se ei niinku kyllä. Ei mitään vettä, vesiletku, niin emme voi kastella pihaa tai mitään, kun se on siinä, koska se sit vettä pyydystää, että voi juoksuttaa sit tälleen näin vaan ja se juoksee mun ympäri kuin vesille. Niinku, ei ole kauheasti tullut asioita vielä, niinku, mitä se niinku sehän on jännittäisi. Kyllä se esimerkiksi tohon, se reagoi ihan selvästi, että hetkinen mikä sieltä tulee, se oli siinä päällä. Hirveän nopeasti se tottuu. Sitten vaan uusia asioita, mihin kehittää. Sitten se siinä taistelussa oleminen ja pysyminen on vielä sit sellainen, että se vaikka se esimerkiksi vettä jopa jahtaisi muualla, mutta jos tossakin yhtäkkiä ottaisi vesiruiskalla, ottaisi vettä ottaa, niin voi olla, että irrottaisi ekalla kerralla, mitä hemmettiä sieltä tulee. Mutta että se siinä niin karaistaa sitä siihen, tapahtuu mitä tapahtuu, se taistelee ja pitää kiinni. Hyvä. Tietysti se on niin alkujaan ja lähtöjään, niin se on just tärkein juttu niin sille suojelukoiralle. Kun sehän ei, jos se kokee laskee irti, niin se homma loppuu siihen. Mutta että sellaisillehan se on katastrofi, jos se irti laskee kaiken. Ja sittenhän eihän siellä kukaan ipokin olisi vettä ruiskata päälle. Mutta siellähän voi käydä sellaisia ylläreitä, että maalimies kuljettaa vahingossa piiloa päin. Esimerkiksi sellaista on sattunut välillä, että ottaa kopin siitä lähtee kuljettaa piiloa ja ne kaatuisi piiloon. Niin koiran pitäisi vaan pitää kiinni siellä. Eli lopputuloksena mun koiralla on suht hyvä itsetunto. Kyllä. Hyvä. Mutta kehittävistäkin on. No on, he aina on. Aina on. Mutta tässä on just se pointti, että me lähdetään aina siitä koiran tilanteesta ja sitten ruvetaan sitä vielä kehittämään. Oli se tilanne mikä tahansa, mutta että nyt saadaan niinku kehitystä aikaisemmin. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Se